kultalevytarkistille, niin mä muistan, että siinäkin sanoin, että tää on nyt ensimmäinen etappi. Ja, Vete väl. no niin kuin nähtiin, että no se oli ensimmäinen, että nyt meillä on jo platinaa ja tietyllä tavalla samalla tavalla mä ajattelen, niin kuin jos joku puhuu ilmiöstä, niin että fine, jonkun mielestä on tällä hetkellä ilmiö. Mun päässä tää on vasta niin kuin just se ensimmäinen portti avattu siihen isoon kansainväliseen menestykseen. Tää on jo tällä hetkellä niin kuin enemmän kuin mitä ehkä silleen niin kuin reaalisesti ajattelin. Mut vähemmän kuin mitä unelmissa toivo. Mut siitä kun hakee sen puolivälin, niin me ollaan silleen tosi ideaalisessa tilanteessa. Meillä on hieno managementti. Rumpen till Isak är fin. Tekee Han har svart rumpa. hyvää duunia. Ei jag tagit på han. Monta maata, jotka on niin kuin sitoutunut tähän tekemään. Ja, jag kände bara så himla bra. Fingrarna i mina öppna. Gud, vad nej, han är så slapp. Jag ska spänna så fikrar tillbaka. Tillbakaslag. No sitä mä oon kyllä nyt miettinyt aika paljon, että minkälainen itse oli 12-vuotiaana, mitä silloin niinku pyöri elämässä ja näin. Niin mulla oli ehkä urheilu silloin sellainen intohimo ja sitä puuhailin paljon. Sekin vei paljon aikaa. Hon aldrig med. Siihen piti satsata, kun nyt Ikka satsaa tähän musiikkiin. Ja men jag tror journalist. Jotenkin ehkä Helsike Isak. helpompi. Han började skimma så håller på att se. Jotenkin ehkä hyväksyä. Et silloin kun nuori voi Han hade dritfina knä. ylpeä ja koko kansan Det är det yngre studerar knäna. sitten taas jos on muusikko tai tälleen viihde alalla, niin Han har så fin stil och rumpen han är skadsäck. silloin siinä on aina no, et miten Bobbe han är finare. silleen näin. Vaikka se voi olla, että se Ja, han är säkert stor och god. osaamisalue on musiikki ja siinä on Han finner alltid en new way home. mielestäni olisi hämärää, että sitä ei sit lähtisi tukemaan. Välillä miettii, että miksi ihmiset miettii. Jag har sett Bob flera gånger på den här miksi ne filmen. voi vaan olla iloisia ja Hei. hyväksyä se homma niin kuin se on, että tätä ikkä haluaa tehdä ja tässä on kova. Että joo, kyllä ihmisillä on paljon mielipiteitä. Isakille soisi semmoisen, että olisi semmoinen niinku musiikin täyteinen tulevaisuus siinä mielessä, että semmoinen kaikki tavallaan ne varjopuolet, mitkä tässä ammatissa tulee varsinkin artistin ammatissa vastaan, että kun monesti joutuu kuuntelemaan paljon muuta kuin sen oman sydämen ääntä, että mitä niinku haluaa tehdä, että joutuu tekemään kompromisseja. Ja sitten se unohtuu helposti se kuitenkin se tärkeä, eli se laulu, että tulee treenattua ikään vasta 12, niin ikään pitäisi vaan nyt nauttia sitä, pitää sitä kuitenkin